Nyt pistetään rahaa jakoon. Nimittäin sopimuspalokuntien nuorisotyöhön. Kuluvan vuoden aikana me ollaan kerätty varoja myymällä näitä Merch-tuotteita ja iso kiitos jokaiselle, joka on näitä ostanut. Aivan älyttömän hienoa. Nyt on aika pistää sitä hyvää jakoon. Sopimuspelastaja.fi verkkosivuilla sä pääset nyt täyttämään avustushakemuksen sun palokunnan nuoriso-osastolle. Maksimisumma tälle meidän avustukselle on 850 € ja me ollaan nimitetty tätä varta vasten käsittelyraati. Eli täytä meidän kautta hakemus, meidän käsittelyraati käsittelee sen ja me ollaan yhteydessä loppuvuodesta, miten avustusten käy. Sillä välin, kun olet hakemuksen täyttänyt ja sen pistänyt, niin voit käydä vielä meidän verkkokaupassa tsekkaamaan. Sinne on tullut uutuustuotteita. Ja hei, jos et sä ole vielä oikeasti käynyt katsomassa tätä mallistoa, niin nyt on korkea aika. Meinaa